iso ja kasvokuvia yleensä ottaa hienosti vastaan, niin millainen hetki se oli sinulle? No se varmaan näet. Joo. Ei muuta kuin kiitoksia Jari ja oikein paljon onnea sinulle ja koko joukkueelle. Joo, kiitos. Vihdoin se päättyi isämanen. Elettiin helmikuuta 71. Synty pallolle kuningas Ligmanen. Sai unelmansa isä täytetyks. Vietti laiha sekä tumma poikanen. Nuoruutensa aina nappikset jalas. Mietti poika tuo haaveillen, että vielä joskus musta tulee paras. Hän maailmalle lähti, sai kovaa oppia ja syttyi tähti. Oli kiekkoita palloin, syötötaita ja ylpeänä kantoi hän viirupaita. Sua kutsumme kuninkaaksi, koko kansan paikka jäi pelkäksi unelmaksi arvokissa paikka. Ei mikään koskaan sun suurutta narmuta, kukaan koskaan sun suurutta saavuta. Nöyrä ja hiljainen mediakin kaita, mut uudet kirjaimet historian vaihtaa. Bronssinen patsas ja Lahti sotkut, litti peukku ja se saksi potku. Suurhallin mattoja radiomastot sekä päätty katsomoiden vakiokasvot. Musiikki pauhaa, yleisö laulaa. Litti on kuningas ja reipas on rautaa. Niin kauan ilonamme hallitsit laji. Kovasti jo odotamme pari pikku Jariin.